5/5. Nyt meinasin tulla alas vähän. Meinasin tulla alas. Yes. Ei tässä sen kummempaa. Roikuttiin ja meinasin lähteä. Meinasin tulla alas näältä. Tällainen tapaus. Ei. Sen kummempaa. Ai vitsi, näihin kuvia, näihin melkein sattumoisiin tunnelmiin meinasin vitsi lähteä turvalle. Meinasin lentää. En ihan. Perhana, kun se ei nyt mene kohdalle. Joo. Tässä yritetään hakea tätä paikkaa, mutta kun mä menen saarelle, ei tässä muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän meinasin lentää.